anuspaskaseksi. Arvas mikä se tässä on. Kato. Se on avaamaton Megaforge juoma. Se on tämmönen. Ai vittu. Vois aloittaa tän Slovrunin. Perseporno neekeri. Ei se haittaa, ei täällä mun vanhemmat ei oo kotona, niin mä voin tehdä mitä vaan. Tästä lähtee tämmönen energiajuoman juonti. Vittu ku... Se oli kyllä... Vittu mulla tuli jonne olo kyllä. Kun tollasta pitää lähteä tekemään. Ai. Mä kyllä uploadaan tää YouTubelle. Vedin kokonaan. Mä en ois halunnut juo tota suoraan tosta vaan. Mut sä pakotit. Ai että kun rupes hampaisiin sattumaan. No voishan aloittaa tämän nopean juoksun. Mun paijallekin tippu vähän Megaforge energiajuomaa. No. Toivottavasti minä en... Ei joo, toi oli mun vika. Kaikki män. Otetaan ES-turnin. Vittu mä katon näkyykö se. Noi. Very nice ES vitun torni. Mun kissat on ulkona. Hoho!